viimeinen 200 metriä kun lähti, niin ei niinku mihinkään. Niin meillähän oli siis taktiikkana se, että lähetäänkö Tukholmaan? Hyvä idea. Mulla on siis täällä Ruotsi-Ottelussa molemmat 800 ja 1500 metriä ja siinä järjestyksessä, että tänään on 800 metriä ja aamulenkki on tehty. Aamu ja aamu, kyllä tässä kello on jo yli puolen päivä. Tällä kertaa se oli tosiaankin aamulenkki, koska kello tulee vasta 9. Ruotsi-Ottelussa yksi hienoimpia asioita on kyllä se, että varsinkin niinku kestävyysjuoksujen osalta siinä niinku juostaan. No voisi sanoa, että enemmän joukkueena kuin missään muussa yleisurheilulajissa, koska niin kuin, no jos vertaa vaikka viestijuoksuun, että totta kai siinä ollaan joukkueena, mutta loppujen lopuksi se joukkueen suoritus on vähän niin kuin ne yksittäiset suoritukset vaan peräkkäin, kun taas sitten Ruotsi-ottelussa se koko joukkue lähtee kerrallaan juoksemaan ja juostaan niin kuin samalla radalla vielä, että siinä vaatii kyllä semmoista niin kuin kunnon taktiikkapalaveria aina, että meillä tuossa just olikin tuossa 800 metrin taktiikkapalaveri ja kyllä siinä vaiheessa alkaa viimeistään niin kuin jännittämään toi tuleva startti, että just pystytään niin kuin miettimään sitä, että okei, mitkä on niin kenenkin joukkueen jäsenen vahvuuksia ja ketä siellä on ja miten ne on juossut ja miten ne tykkää juosta ja miten sitten meidän joukkue pystyy siihen parhaiten vastaamaan. Ja sen takia mä just ehkä veikkaisinkin sitä, että minkä takia yleensä aina noi keskimatkat on se, mikä päättää aina Ruotsi-ottelun niin kuin sen kilpailupäivän, koska ne nyt vaan on niin kuin niitä, missä se konkretisoituu kaikkein eniten, se semmonen niin kuin keskinäinen kamppailu, kun ollaan siinä samoilla radoilla ja kamppailla niistä sijoituksista sitten ja koetaan niin kuin hakea joukkueella taktiikkaa ja tälleen. Toki se nyt, mitä tuossa puhuttiinkin, on se, että voidaan kuinka aina taktikoida ja suunnitella, mutta se saattaa silti olla, että ekat 100 metriä, kun ollaan juostu, niin meneekö kaikki suunnitelmat ihan uusiksi, että tulee jotain ihan yllättävää. Kamera käy. Vai käy se? Joo. No niin, nyt sitten mulla on pari kertaa tullut mieleen, että kuvaisi semmoisen vähän, että mitä on kisarepussa. Ja yleensä sitten kun on miettinyt, että mä kuvaan sen, niin on tullut niin kiire siihen lähtemiseen, että ei ole kerinyt kuvaamaan, mutta ei tässä nytkään ihan liikaa aikaa ole. Mutta reppuun laitetaan lämmintä vaatetta, tuulitakki ja tuulihousu, niin nämä on ihan hyvä ottaa sinne mukaan, koska se nyt ei ole kiva, jos joutuu palelemaan, vaikka siellä ei keri vaikuttaa aika hyvältä. Sitten sinne tulee juomista. Tässä nyt tulee urheilujuomaa, sekin on ihan hyvä, niin pysyy nesteytykset kunnossa ja sitten myös proteiinipatukkaa, joku soittaa, ei se mitään, proteiinipatukkaa, se on nyt varsinkin kun on tämmönen viikonloppu, että on kaksi kisaa, niin tärkeä saada heti palautuminen sitä se ton ekan kisan jälkeen käyntiin, tämmönen kuminauha. Tällä mä teen vähän pieniä aktivointeja siinä ennen verryttelyä ja verryttelyaikana. Piikkarit, hyvin tärkeä. Pakkasin kamat ja huomasin, että piikkareita ei ole missään. Että. Ja sitten kisa-asu. Nuorena tein silleen, että mä laitoin aina niin kuin heti kun kisapaikalle lähtee, niin mä laitoin kisapaidan jo niin kuin sinne alle. Ja sit se oli niin kuin koko päivä melkein siellä mun kaikkien, vaikka teepaitaakin oli, niin siellä alla oli se kisapaita ja tälleen, mutta nyt ehkä silleen, kun on nakkipuku alkanut käyttämään, niin sen kanssa on niin huono verrytellä, että jos joutuu käymään vessassa, niin sen takia sitten ruvennut käyttämään että vasta sitten lähempänä kisaa laittaa sen kisa-asun päälle. Numero totta kai tärkeä.
akkreditointikortti, niin päästään sisäänkin ja sitten vielä ajokortti mukaan, että jos sattuu käymään niin, että tulee kutsu tuonne doping-testiin, niin sitten on jotain, millä todistaa myös henkilöllisyys. Että, mutta semmosilla pistetään akkreditoinnin tuosta reppuun noin ja se on siinä. Lähdetään sitten keritään vielä. Just oltiin lähdössä, niin huomasin vielä, että kofeiinin juoma unohtui, että sen mä yleensä vetäisin sinne ennen kisaa, että se kuuluu vielä repun varustukseen ja laitoimme tonne sitten ihan semmonen vesipullonkin. Unohtui vielä tääkin, että siis kuuluu myös nää kuulokkeet on nyt aika vakiovaruste ollut näissä laukussa, koska tykkää aina kuunnella jonkun biisi siinä soittolistalta vähän, että pääsee hyvään kisafiilikseen just ennen verryttelyä. Huono juoksu. En tiedä. Verryttelyssä tuntui hyvältä ja kaikki niinku alkukisakin, tai sitten niinku eka kierros tuli ihan hyvän tuntuisesti, mutta toka kierros niin alkoi hyytymään. Sitten niinku viimeinen 200 metriä kun lähti, niin ei niinku mihinkään. En ole ihan varma, mistä se johtuu. Okei, tuossa vähän coachin kanssa käytiin juoksua läpi ja ensimmäinen 200 oltais tultu 24 sekuntiin, eli niinku tosi kovaa. Se varmaan olikin sitten lopulta, että tavallaan mikä sen söi sen oman iskun pois, että sitten oli lopussa jo ihan takki tyhjä, mutta kauden huonoin juoksu tuli nyt tähän kohti, harmittaa, mutta nyt ei saa jäädä tätä miettimään, vaan jäädään miettimään sitä, että miten voitetaan ruukestet huomenna. Niin, meillähän oli siis taktiikkana se, että Markus voi ottaa terävän alun ja vetää sillä kärkeen ja sillä vähän sekoitetaan sitä ruotsalaisten pakkaa, mutta siinä selkeästi Teijulla tarkoitus oli mennä kärkeen ja löydä vauhtia pois, mutta kyllä meni ruotsalaiset kovaa tuolla takasuoralla. Miten siinä sitten kävi? Lähin kyllä niin normaaliin reippaammin liikkeelle ja huomasin, että ruotsalaisetkin oli lähtenyt reippaljalle, mutta siinä vaiheessa kun mä olin tossa kärjessä varmaan ekan 50 jälkeen, niin sieltä lähti sitten Martinsson ja Kramer ihan selvästi kiristää vaihdet lisää ja tultiin niin melkein täysin toi eka satku tossa. Joo, ja sitten mäkin kun avautuu toi takasuora, niin mä katsoin, että ei vitsi, että nyt täällä on ruotsalaiset lähtenyt niinku oikeesti iso kuva ja tuli niinku semmonen fiilis, että pitää oikein niinku lähteä kiristämään vielä, että ei voi päästä kolmeen ruotsalaiset siihen keulaan. Näin jälkikäteen ajateltuna olisi vaan pitänyt päästää, koska se meni sitten niin kiristämällä toi eka 200 jo heti ja sit tavallaan siitäkin eteenpäin niin ei päässyt yhtään silleen rentouttamaan, että oli toi aika semmonen shokki toi kyyti, mitä sinä lähettiin, että on se kyllä, jos 2-4 eka 200 vetää, niin kyllä se näkyy tosiaan. On se niinku, että no ei voi mitään. Lähetään huomenna sitten uudestaan ja Markus lähtee ylimenokaudelle. Niin, huomenta, se on sitten toinen kisapäivä ja ei nyt voi sanoa, että mitenkään ihan hirveän hyvin olisi nukkunut tuossa, mutta kuitenkin sitten kun lopulta nukahti, niin sitten sai silleen ihan kohtuudella. Siinä vaan kesti hetki ennen kuin nukahti, kun siinä kun makas sängyssä, niin tunsi oikein, että sydän hakkaa silleen tum, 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 tum. No joo, kyllä tässä hieman vielä kierroksilla käy, mutta ihan niin kuin tosiaan kohtuudella sai sitten unta siinä sitten ja nyt sitten kokeillaan vähän, että miltä nämä jalat oikein tuntuu. No ei tässä niinku ensireaktio, ihan kelpo jalat. Kyllä näillä lähdetään Ruotsiin kantamaan aivan hyvin.
niissä rataesittelyissä mä mietin silleen, no se voisi olla ihan siisti, jos mä käännyn silleen selin kameraan päin ja näytän, kun selässä meillä lukee Finland ja silleen näin. Ja sit mä aloin siinä radalla aloin miettimään silleen, että lukeeks meillä selässä Finland? No toivottavasti lukee, koska muuten tää näyttää tosi tyhmältä. Sit otin riskin, oli silleen, että kyllä siellä on siellä pakko lukee Finland. On nyt tonnin vitonen juostu ja minkälainen fiilis teille jäi? Hyvä taistelu oli. Oli hyvä taistelu. Niin, vähän otettiin mikä oli otettavissa. Tukholman jänikset ei oikein osannut hoppaa. Niin. Oli minuutin kierroksia tilattiin ja 6-4 lähti. Joo ei. Pihlström tuli sinne niin vahvasti, että en päässyt ihan siihen Rugestedin kantaan, että joutui pikkusen juokseen niin kuin radan niin kuin ulomassa reunassa, että siinä joutui ottaa pikkusen lisämetriä. Ihan hyvin tuli vielä loppuunkin asti, mutta kyllä siinä Juhanilla oli kanssa lopussa hyvä rytminvaihto vielä jäljellä. Varokaa! Mitä käytti näin? Voi olla! No niin, se oli semmonen Tukholman reissu. Tossa nyt tuli kasilla koettuun, että tommonen ihan kunnon katkeaminen loppusuoralla. Ja onneksi sitä kuitenkin palautui hyvin. Ja tonnin vitosella oli jo semmoista normaalia, vahvaa tekemistä. Se kun vedetään ottelun viimeistä lajia, niin se kun tulee niinku Suomen ja Ruotsin niinku molemmat loput joukkueessa tulee sinne kentän puolelle kannustamaan, niin siinä on kyllä niinku tosi mahtavaa vetää sitä ottelun päätöslajia. Mutta ei muuta kuin paina tykkäys tälle videolle ja tilaa kanava. Ja nähdään tämän kauden viimeisessä vlogissa.